Nimeä kolme teidän joukkueen pelaajaa, kenen sukunimi alkaa P:llä. Pyyhtiä. Omat odotukset oli se, että pääsisin. No se voi ottaa se vielä se iso. Alkais kohan riittää. Tilaa Liiga läpimurto kanava ja klikkaa ilmoitukset päälle, niin saat aina ensimmäisenä tiedon uudesta läpimurtojaksosta. Mitä sinä haluaisit tietää Liigan pudotuspeleistä? Kirjoita kysymyksesi YouTuben kommenttikenttään ja pelaajat vastaavat playeriaiheisiin kysymyksiin tulevissa jaksoissa. Tässä jaksossa nostamme esiin Liigan U20-pelaajien joukosta runkosarjan isoimmat onnistujat. 7 sekunnin haastekisassa skabailevat TPS:n tutkapari Emil Viro ja Ruben Rafkin. Jakson lopussa nähdään paljon toivottu bloopers-osio, eli pieleen menneitä kohtauksia läpimurtosarjan 4. tuotantokaudelta. Nuorten pelaajien edesottamuksia on ollut ilo seurata kuluvan kauden aikana. Yksi kauden parhaista U20-pelaajista on ollut Topi Niemelä, joka on tehnyt tällä kaudella lopullisen läpimurtonsa liigajäille. Kärppäkasvatin alkukausi oli kaikilla tilastoilla mitattuna loistava. Toronto Maple Leafsin varaama huippulupaus nakutteli pisteitä kultakypärä päässä tasaiseen tahtiin ja ehti kävästä marraskuussa jo koko liigan pistepörssin kärjessä. Vuodenvaihteen nuorten MM-kisoihin Niemelä lähti isoilla odotuksilla, joille oli katetta, sillä kärppäpuolustuksen kapelimestari valittiin vuotta aiemmin alle 20-kymppisten MM-turnauksen parhaaksi puolustajaksi. Loukkaantumisten takia Niemelä missasi runkosarjan otteluista lähes 20%, mutta oli siitä huolimatta piste keskiarvolla mitattuna ja pelattuihin otteluihin suhteutettuna sarjan tehokkaimpia puolustajia. Toinen Kärpissä vahvan kauden pelannut omakasvatti oli vielä ennen tämän kauden alkua suurelle yleisölle hieman tuntemattomampi Ville Koivunen. Nyt viimeistään kaikki tietävät, kuka on Kärppien numero 41. Carolinan varaama ja Hurricanesin kanssa tulokassopimuksen tehnyt Koivunen pelasi erinomaisen runkosarjan voittamalla tulokkaiden pistepörssin. 18-vuotias Koivunen asetti itselleen 2 tavoitetta ennen kauden alkua. Vakiinnuttaa pelipaikka Kärppien liigajoukkueessa ja päästä pelaamaan alle 20-vuotiaiden MM-kisoissa. Molemmat tavoitteista toteutuivat ja Koivunen on osoittanut illasta toiseen pystyvänsä pelaamaan omilla vahvuuksillaan. Espoolaislähtöinen Roni Hirvonen palasi täksi kaudeksi pääkaupunkiseudulle pelattuaan 2 edellistä kautta Porin Ässissä. Vuosi sitten NHL-seura Toronto Maple Leafsiin varattu hyökkääjälupaus siirtyi Helsingin IFK:hon, jonka kanssa hän solmi 2-vuotisen sopimuksen. Hirvonen tyhjä maali ja sinne menee Eeri Markkanen mukaan! Toisen polven liigapelaaja sai runkosarjassa tasaisesti vastuuta Ville Peltosen valmennuksessa. Koneiden käynnistyminen ja tasaisuuden löytäminen ottivat oman aikansa, mutta kauden edetessä Hirvonen lunasti isot odotukset tekemällä uuden pisteennätyksensä. Hirvonen toimi vuodenvaihteessa nuorten leijonien kapteenina alle 20-vuotiaiden MM-kisoissa. Ennen kauden alkua kakkoskierroksella NHL:ään varatun Aatu Rädyn tämän kauden tarina hakee vertaistaan. Alkusyksyn harjoitusleiri New York Islandersissa sujui erinomaisesti ja odotukset lopulliselle läpimurrolle kärppäpaidassa nousivat entistä korkeammalle. Syystä tai toisesta Rädyn rooli Kärpissä jäi pieneksi ja lokakuun lopussa Räty siirtyi Oulusta Mikkeliin. Jukureissa joukkueen päävalmentaja Olli Jokinen laittoi Rädyn heti ykkösketjun keskelle ja tulosta alkoi syntymään välittömästi. Loppu on historiaa. Räty voitti liigan U20-pistepörssin ja oli runkosarjassa yksi liigan parhaista kahden suunnan keskushyökkääjistä. Kakkonen paikalla, Aatu Räty kiekossa kääntää ja kääntää maaliin! Vain harvaalle 20-vuotias pelaaja on pystynyt yhtä kovaan pistetahtiin liigassa 2000-luvun aikana. Seuraavaksi vuorossa jo aikaisemmista jaksoista tuttu 7 sekunnin haastekisa. Kisailemassa tällä kertaa TPS:n Viro ja Rafkin.
Nimeä pelaaja, kenen pelinumero on teidän joukkueen suurin ja mikä hänen pelinumeronsa on? Mitch Holtz, 86. Yes, oikein. Oi, aah. Mä olisin miettinyt, että ei ollut ysilaudalla ketään. Joo. Eikä ollut kyllä viime vuonna. Joo. Nimeä teidän joukkueen huoltajien sukunimet. Vahalahti, Merk ja Kätehy sukunimiä. Käteen sukunimi. Hyökki. Eikö niin, hyökki. Joo, niin olen. Ai, ai, ai. Nimeä kolme kirjaimista SM-liigaseuraa. TPS, HPK. No, ketä? Jyp. Nimeä SM-liigan viime kauden mitallisti joukkueet. Lukko, TPS ja bronssilla oli HIFK. Oikein. Nice. No niin, eli nimeä kolme teidän joukkojen ulkomaalaista pelaajaa. Andy, Jack, Mitch. Joo. Se oli helppo. Yes. Sitten. TPS, Rokami. Valmis. Joo. TPS on perustusvuosi. 1922. Joo. Ei. Joo. Sitten. Valmis. Yes. Nimeä teidän joukkojen vanhin pelaaja. Ville Lajunen. Ei. Juhani Asu. Joo. Mut ei se nyt enää. Joo. 7 sekuntia. Nimeä kolme teidän joukkojen pelaajaa, kenen sukunimi alkaa P:llä. Pyyhtiä. P:llä. Pyyhtiä Pärssinen Pulli. Voi jumala. Ei ole vielä, oli tuossa pelaamassa jo 18 sitten Iivan linkkaturnauksessa, että siinä mielessä ihan mielenkiintoinen, että... Onko pahoja, jos sä näet? Kala, ai ei siellä. Onko? Sytyy. Ei lätkä kiinnostakin, että... Päästään vähän... Toivottavasti jatkuu samalla, että pitää vaan tehdä. Jatkaa paljon hommia, jatkaa äytäytyä. No se, Mikkeli, toi, no katsotaan uudestaan. Bloopers. Yes. Bloopers. Äijäkin pääsee sen. Kehittyä fyysisiltä. Ota uudestaan tuo koko osa. Se on vaikea. Se nyt alkaa sulaamaan. Ei se nyt mitään kuitenkaan. Mitä mä nyt sanoisin? Ihmeellistä. Niin, ihmeellistä. Kukaan ei ole soittaa. Treeneissä pitää vähän miettiä. Vaikea kysymys. Ootapa. Mikä se kysymys oli? Minkälainen mä oon treeneissä? Yleensä vähän erilaisia juttuja yrittää kehittää itseänsä. Ja. Jumala. Meneekö tää niinku silleen, että sä leikkaat aina vai meneekö tää niinku putkeen koko ajan? Siinä siinä sit oikeestaan... Oota, mä otan tää alusta. Tää hetki miettii vähän mitä mä sanon tähän. Katoinko mä sinne vai? Joo. Tai mikä on niinku Raivorannin vielä semmonen ominaisuus, mikä... Mitä sulla ei ole, jos pitäis paineita häviä? Ylipaino. No se voi ottaa se vielä se iso. Iso juttu. Ei jumala. Ei, oteta uusikin toi. Ei, se oli hyvä, se oli hyvä. Viime kaudella kävin pelaa kiekkopojissa 5 peliä, niin se on mikä poro sieltä. Se pelaaja, mikä mä oon, niin kuin Kalpa se on tehnyt ja niin kuin, että on saanut paljon lähtökohdat, mistä haluan niin kuin, aina pelata. Paljon kavereita ja sitten niin kuin, ja ystäviä ja kavereita. Monestakaan sanaa tuossa lauseen aina. No siis joo, arki niin kuin kulki.
Ei oo ees hauska Kassu. Ei ookaan, siis mäkin repeen, mitä sanonut mitään. Mä venän sen niin kauan, kun Kassulla loppuu huumori ja lähtee kotiin. Mä käyn vaan, mä alan sen kuriisen. Totta kai oma odotus oli, että kun tuli toiseen seuraan, että sais niinku enemmän vastuuta. Nyt oli oikeesti sitten viimeinen kerta. Tavallaan kuitenkin, kun tuli uuteen seuraan ja näin, niin omat odotukset oli se, että pääsis niinku... Kun ihmisen näkökenttä on niin laaja, niin se on koko ajan niinku tuolla on tuo ja ovo on tuolla. Ovo ei tee mitään. Mutta kun Kassu koko ajan näin... Ei mulla ikinä mene näin perseilyks tämä homma. Mä kyllä ikinä ollut haastellut, että Kassu on tuolla vakaan. Otto 96! En mä oikeesti Kassu joka kerta kun se... Kuitenkin otti, että pääsis niinku enemmän. Nyt se on, yks on tällä selän takana, niin se ei oo niin paha. Se on paljon. Ai että kun se näki. Mä pystyn aistii, että tu nää tuut vielä kerran. Käännä se Red Bulli. Niin, ai jää, melkein join sen. Niin, mä hirveä jään. Siis kun mä en oikeastaan saa ollenkaan. Ei, siis mä vaan nolaan itteni. Ei, mutta ei sillä, ei, kun, niin. Ei sillä ole mitään peliä. Mä saatte nähdä, kun itseasiassa mun pitää... Niin kuin näytetään niin kameraa. En oo kyllä mikään taiteilija siellä. Niin, niin se varmaan te voitte laittaa, joo. Ja me saadaan kattoo nyt. Niin ja miten se aika lähtee, kato kun se näytetään kai Jonille. Laita vaan näin. Pistä tohon keskelle. No niin. Ei oo tullut Aronisen. Onks se päällä? Onks se päällä? Seuraavassa läpimurtojaksossa nää äijät ja meidän taitokisa ja vähän muutakin meistä. Ei kai siinä muuten muut. Seuraavassa läpimurtojaksossa nää äijät ja minä mukana seuraavassa jaksossa. Seuraavassa läpimurtojaksossa. Ei, toi oli ihan niinku selostaja. Siinä oli Saukkola, no niin. Seuraavassa läpimurtojaksossa. Ei jumala, toi äijät perseille. Joo, perseiltiin. Joo. Mitäköhän mun piti sanoa? Seuraavassa... Seuraavassa läpimurtojaksossa Kalpan äijät. Kannattaa katsoa. YKK! Kale! Miks toi pitää ottaa tuolla? Tää on ihan hyvä ilman. Tehän osaatte leikata se. Tää syöttö tulee sit videolle, ei vai mitä? Heti kun mä saatan onnistua. Älä ota monta kertaa, niin kun tää onnistuu. Ei se nyt ei lähde yhtä. Noi, nyt. Alkais kohan riittää. Seuraavassa jaksossa. Läpimurto. Seuraava jakso tuttuun tapaan jälleen ensi keskiviikkona kello 12.